No niin, pannaan tänne menovettä. Yksi kaveri kysyi tässä kerran, että tää varmaan syö ihan hirveästi bensaa. Mä yritin tankata sitä kovassa tuulessa ja se meni puolet ohi. Kyllähän se sillä tavalla syö. Tähän pihan leikkaukseen menee joku 4-5 litraa ehkä bensaa. Maksaahan se jonkun verran. Joo, tässä on tämmönen hymynaama ja multa aika monta kertaa kysytty, että mikä tää idea tässä oikein on ja miten tää on syntynyt. Ja se syntymätarina on semmonen, että mä istuin tuossa terassilla ja join kaljaa ja kattelin tähän pellolle, että olisi kiva tehdä joku kuvio siihen. Ja sitten mä keksin, että se voisi olla hymynaama, että sehän on semmonen kuvio, joka ei nyt ainakaan ärsytä ketään ja jos sen näkee, niin ei kai siitä voi kuin hyvälle tuulelle tulla. Me ollaan tässä lentokentän vieressä, eli tuo laskeutumisrata 25 on tuossa 900 metrin päässä. Ja tässähän on tätä oikeaa ilmailua ja sitten on tämmöistä harrasteilmailua jonkun verran. Ja aika hyvää palautetta sieltä on sitten tullut, että esimerkiksi edellinen lentoyhtiö Norra, joka tuossa operoi silloin kauan sitten, niin ne lähetti mulle kiitoksena semmoisen pienois ATR 72 koneen. Ja niin, mikä tässä nyt on sitten se idea, niin pohjimmiltaanhan tää on siis tilataideteos ja se, että ihan suoraan täytyy sanoa, että tässä ei ole mitään järkeä. Tää on ihan sellaista voisi sanoa turhaa työtä itsellekin, mutta taas toisaalta kun tämä on 10 vuotta sitten tehty, niin eihän tätä nyt enää voi jättää tekemättä. No, mikä tämä merkitys sitten on, niin mä oon ainakin ajatellut sillä tavalla, että kun me asutaan tämmöisessä maassa, joka on pinta-alaltaan tosi iso ja sitten meitä on tosi vähän täällä. Meillä on tilaa ihan tolkuttomasti. Niin tämä muistuttaisi ihmisiä siitä, että täällä voi tehdä tällä valtavalla tilamäärällä kaikkea hassua. Että tämä nyt on yksi semmoinen pieni juttu, mutta kovasti ne on ihmiset tykännyt tästä. Ja on tämä itsellekin vähän semmoinen juttu, että aina kun tulee kesä ja tätä pitää leikata, niin siitä tulee hyvä fiilis. Ja kun kerran, jos voisi sanoa niin, että kun kerran voin, niin teen. No joo, miten siis tämmöinen tehdään, niin sehän tehdään siis sillä tavalla, että ruohonleikkurilla leikataan toiset alueet korkeimmalla terällä ja toiset alueet matalammalla terällä, että salaisuus on näinkin suuri, että aikaa tämmöiseen menee 15-20 minuuttia tähän kertaleikkaukseen ja tässä kesäaikana tätä joutuu leikkaamaan aika monesti alkukesästä noin 5 päivän välein, niin se pysyy kunnossa. Ja se suuri ongelmahan tässä on siis se kontrasti, että miten saat sen näyttämään siltä, että se näkyy tuolta taivaalta. Että kyllä se tuosta muutamasta 100 metristä ihan hyvin näkyy, mutta tietenkään noi kaukolentokoneet, jotka menee tuolla kilometreissä, niin eihän ne tietenkään tämmöistä näe, kun tämä halkaisi ihan vaan joku 2-3 metriä. Mutta nuo siviili-ilmailijat ja harrasteilmailijat, jotka tuossa kentällä pyörii, tuossahan tehdään kaikkea laskuharjoituksia ja semmosia, niin tästä on tullut vähän semmoinen kääntöpaikka, että ne käy tässä ja monesti kun aina vilkuttaa tuosta terassilta, niin ne vilkuttaa sitten koneella takaisin, eli onhan se siistiä. Ja monihan multa on kysynyt sitä, että minkä ihmeen takia mä tuosta 1000 neliöiden nurmikkoa leikkelen tuollaisella pikkuleikkurilla, niin
olihan mulla semmoinen 5 vuotta oli semmoinen päältä ajettava. Ja sitten oli tosiaan sitä varmaan 5 vuotta leikannut sille. Ja yksi kerta mä rupesin miettimään, että tässä on nyt jotakin pielessä, että tämä jotenkin menee hirveän hitaasti tämä leikkuri, ja tässä on jotenkin erilainen tämä ääni ja kaikkea muuta. Niin mä hoksasin, että mä ensimmäistä kertaa leikkaan sillä selvinpäin.